Heippa. Nyt on taas sellaista kamaa tulossa, että en tiedä yhtään minkälaista. Tämän esikatselukuvan perusteella ainakin niinku soitin on joku mystisempi, tällainen perinnesoitin ja myös keikkapaikka näyttää vähän epätyypilliseltä. Tämä on taas näitä, että sain linkin, kokeilepa tätä ja no. Nyt kokeillaan. Luke Arbogast ja sitten paljon ranskaa, jota en osaa lausua. Livenä vedetään ilman lähimikitystä. Tosi hyvin kuuluu tuo niinku paikan komea iso kaiku. Ah, me katsoin aluksi, että se on kyykyssä, mutta sillähän onkin tuollainen jonkunnäköinen istuin, missä se istuskeli. Hyvin laulaa, hyvin soittaa. Tuollainen hyvin niin kuin päääänivoittoinen soundi, eli enemmän sellainen niin kuin kirkas ja heleä kuin sellainen voimakas ja iso. Mutta volaa löytyy silti. Tällaiselta perinnemusiikilta kuulostaa. Musanörttinä sanoisin, että dooriselta moodilta kuulostaa. Eli että ei mennä ihan niin kuin perinteisessä mollissa, vaan siellä on yksi erikoissävel mukana. Se kanssa vähän viittaa tällaiseen niin kuin perinteiseen musiikkiin, että jotain tarinaahan tässä kerrotaan. Biisi tavallaan se on tuo pätkä, mikä toistetaan ja sitten aina alkaa uusi se kesto ja uusi se kesto. Sitten vaihtuikin yhtäkkiä laulajan sukupuoli. Tosi korkeata heleitä falsettia. Silmät kun laittais kiinni, niin kuulostais että laulaja vaihtuu. Epäilenpä, että tää oli se juttu, minkä takia tää minulle linkattiin. Todella vakuuttava ja tulee puskista. Korkealta tuolla niinku tuetusti falsetissa niin pystyy laulamaan kyllä aika tavallaan ilman sen kummempia kommervenkkejä, mutta ennen kuin sen saa soimaan noin kauniisti ja täyteläisesti, että se ei kuulosta sellaiselta niinku hönkäilyltä ja jotenkin ohuelta, niin se on sitten kokonaan toinen juttu. Se on justiinsa tämä kuuluisa Dimash, niin vähän samaa osastoa, että on ne ihan korkea falsettirekisteri, niin on todella hyvässä kuosissa. Sitten se alkaa ääni kuulostaa ihan niin kuin tavallaan enemmän naistyyppiseltä ääneltä. No, sieltä tuli vähän huippukohta, voimakkaampaa menoa. Ja jännää, että mitä tuo käytännössä säästys ja sointukierto on pysynyt aika kauan samana. Että just kun rupesi selittämään, niin se vaihtui.
Yltyy. No niin. Aa, sillä on tuollaiset tuolta kulkussaappaat. Paremmin termin puutteessa. No, sitten se feidaakin pois. Yllättäen kesken tuota. Kesken kaiken. Mainosta saadaan tiski. Mutta joo, tuota. Täytyy sanoa, että vakuuttavaa. Vakuuttavaa toimintaa kaiken kaikkiaan. Nämä on kiinnostavia, mitä on nyt vähän niin kuin ruvennut tulemaan näitä tämmöisiä. Just, että mieslaulaja pystyy käyttämään tuota tosi korkeata rekisteriä noin tavallaan vakuuttavasti, ilman että se on sellaista hönkäilyä tai sitten sellainen mauste, niin tykkään lisää näitä, jos vaan tuota niin tiedätte, niin reagoidaan niihin. Mahtavaa. Seuraavaan kertaan. Moro.